No niin, seuraava harjoitus. Tässä on työksanto, eli harjoitellaan määrityksiä. Pitäisi tehdä P-laskujen lohko, eli siis pieni ohjelman pätkä, jossa määritellään muuttuja M-nimi prosentti- tai viittauksella ja haetaan siihen muuttujaan asiakkaan nimi ja tulostetaan sitten se, että kuka tämä tai mikä asiakas tämä mahtaa sitten olla. Eli lähdetään tästä. Mä teen taas esimerkiksi nämä avainsanat, jotka yleensä vaaditaan. Ja pitäisi määritellä muuttuja, joka vastaa asiakkaataulun nimisarakkeen pituutta ja muotoa. Niin totta kai mä voisin lähteä katsomaan täältä asiakkaista, että minkä pituinen se nimi nyt sitten on, mutta kaikkein helpointa ja nopeinta on tämä, että määritellään muuttuja ja tällä prosentti- tai viittauksella me saadaan ikään kuin imaistua niin kuin sen määritys tai muuttujen määritys, tietotyyppi ja pituus siis tuolta asiakkaataulun nimeltä. Ja lähden heti kirjoittamaan selektiä, eli haetaan asiakkaan nimi. Ja nyt kun ollaan P-laskulla, sen pitää aina lukea jonnekin, eli ei vaan näytölle, niin kuin ehkä selektillä ilman, tai niin kuin selektissä, joka ei ole upotettuna P-laskulla. Luetaan se tuohon M-nimeen, josko ne näin sitten menisi from taulun nimi. Ja tuossa työksannossa sanotaan, että haetaan asiakkaan 7, ID 7 nimi, joten tehdään nyt niin kuin sinne pyydetään. Sen ID voisi laittaa tähän tai 7 suoraan tähän, mutta ehkä me tehdään vähän tyylikkäämmin, eli kirjoitetaan vaikka tänne määritellään toinen muuttuja. Ja viedään sille alkuarvo 7. Kunhan tämä saadaan toimimaan, niin voidaan sitten alkaa käyttää kommentoa, eli pyydetään käyttäjältä aina se ID, jos tähän on kulloinkin kiinnostunut. Tulostetaan tämä juttu vielä, eli mitä sinne pitikään näyttää. Tulosta nimi, kirjoitetaan vaikka näin. Asiakkaan nimi on yhdistys, eli konkatenointi, eli putkimerkit, ja sehän tuli luetuksi tuonne M-nimeen. Näin. Nyt meillä on mahdollisuudet, katsotaan miten se onnistuu. Vielä ensin varmuudeksi tämä set server output on pivon kääntö, eli jos tämä on oletuksen nimittäin off, jolle sitä käännetään, niin vaikka meillä kuinka olisi näitä output- tai tulostuskäskyjä DBMS outputin kautta, niin ne ei näy missään, jolloin maksaa vaivan ajaa tämä. Ja ainakaan mitään virhettä ei tullut, eli ilmeisesti asiat on aika hyvin. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli ajetaan toi lohko ja sieltä löytyikin Hanhiveneet Oy. Kokeillaan huvikseen, että mitä jos on kyseessä vaikka 5. Ahaa. Pieni moka. Eli täällähän piti olla se MID. Ilman kokeillaan uudestaan. Eli haetaan se 7. Ilmeisesti pitäisi edelleen löytyä Hanhiveneet, niin kuin löytyikin, mutta nyt me päästään sinne kiinni, miten se oli sen 5 kohdalla.
Jos edelleen tulee hanhiveneet, niin sitten ollaan ongelmissa. Ei tullut, eli Oulu Sjö AB. Ja 3. kerta toden sanoo, entäs 2. Ja tuli Ultramarine. Ja nyt sitä voisi tietysti vielä vähän parentaa, että käytetään tätä et-merkkikomentoa ja nyt meidän pitäisi tulla se prompti, eli anna asiakkaan enter value for asiakas ID, jolloin kun katsotaan löytyy meillä vaikka 8. Veljekset saarella. Hyvä. Eli tässä kokeiltiin hiukan tätä prosentti-type-määritystä ja hiukan sitten selektiäkin. Selektistä meillä on paljon lisää asiaa jatkokappaleissa. Tämä tästä. Kiitos. Moi.